Moi kaikki kuuntelijat ja katselijat, tervetuloa Futukästiin. Mun nimi on Isa Krautio, mä oon FutuCastin juontaja ja äh, muistakaa tilata kanava, muistakaa arvostella tää podi Spotifyssa, jos teillä on Spotify, muistakaa kommentoida tää jakso, josta jakso herättää teissä ajatuksia. Moi. Äh, miten mun hiukset on tällä hetkellä? Tullut? Mä luin jostain, että jo kuuluu, että mulla on permis. Mulla ei ole permis, mä otin sen tosi ja Mulla on oikeesti tämmöiset kikkarat. No, mennään jaksoon. Pekka Sauri, tervetuloa vieraaksi toista kertaa. Kiitos. Oot, mulla on vähän samanlainen fiilis nyt, kun mulla oli Sixten Korkmanin kanssa silloin, kun se oli toisen kerran täällä vieraana muutama kuukausi sitten. Me oltiin, me oltiin, me oltiin molemmat semmoisia ihan futukästin alkupään vieraita, mm. jotka mä oon nyt ku, kutsunut toistamiseen. Ja se oli kyllä yksi mun jakso, sun kanssa siis. Se jäi mieleen. Hauskaa. Sä et Joo. varmaan sanonut kaikille. En, en ihan kaikille. <totain> Kyllä mä muutamalla aika ehkä sanonut näin. <totain> Mutta en mä, en, mä, tota, en mä, todellakaan sanonut kaikille. Mä, mä tarkoitan sitä. Mun mielestä se oli tosi tota, jotenkin ennen aikaansa se jakso. Joo, kiva kuulla. Mitä sä muistat siitä? Muistan vaan paikan ja sinut. Ja, mut, mulla on erittäin hämärä käsityksiä siitä, että mistä, mistä me puhuttiin. Joo. <totain> Ja mulla on itse asiassa aika epäselvä, että koska se oli. Siitä on varmaan tyylin kuusi vuotta. Siitä on varmaan oikeasti kuusi vuotta. Ja mikä kertoo aika paljon siitä, että kun aah, kuinka, no kuinka pankkaamalla on tehty tätä. Ja, ja et se oli ihan siis alkupäätä. Näin varmaan. Eihän mä tiennyt, kuinka alkupäätä se oli, mutta tota, monta vuotta. Joo. Ja sikäli varmaan tämä on ihan riittävä karenssiaika tämä, mitä tässä nyt on kuusi vuotta, koska tota, paljon vettä virrannut niin Vantaassa ja Eikö se mäkin, ole Mäkin olen ihan toisessa paikassa. No, Vantaa vanhan kaupungin koskessa. <toskassa> niin, kyllä. Sun elämässä on tapahtunut aika paljon tässä näinä vuosina. Saat kertonut kirjan niistä asioista. Eikö vaan? Onnen harha. Onnen harha, kyllä. kyllä. Ilmestyi vuosit. Joo. Mitä kuuluu? Oikein okay, hyvä. Meillä varmaan elämäni parasta aikaa voisi sanoa, että ehkä mä oon niin ja tiedän parhaiten, mitä niin kuin teen. Mm. Joo, Joo, tämmöiset kirjat on mun mielestä tosi tärkeitä. Siis se ei ole self mutta se ei myöskään ole ei self jollain tavalla. Sä, se, että sä kuvailet omaa ajattelutapaa sillä tavalla, millä sä teet, on, oli ainakin mulle tosi avartavaa ja, ja Osa sanoa asioita, mitä mä olin ajatellut ennen, tai pyrkinyt ajattelemaan ennen, mutta en ehkä osannut. No toi on kiva kuulla, koska se <köh> – mulla yksi erittäin tärkeä ajatus tuon kirjan kirjoittamisessa oli se, että mä en niin kuin väitä mitään. Hmm. Mä vaan kerron, että mitä mä oon käynyt läpi ja mitä mä ajattelen, enkä mä rupea niin kuin inttämään. Et, tota, se on vain niin kuin se, mitä mä olen kokenut – Kiva, jos luet ja jos sit on sulle hyötyä, niin vielä parempi. Joo. Mä, mä sanoin ton self-help asiassa vähän, kun mä keskeytän, mä sanoin self vähän provosoivasti ihan tarkoituksella, koska se nimenomaan ei ollut sitä. Ja siinä... No tota, se ei ollut sitä ikään kuin tämmöisenä self-help-kirjallisuutena lainkaan, mm. mutta kyllä se mulle oli niinku self-helppiä. Se, siis se, että mä kirjoitin sen ulos, että se oli ihan selvä asia. Että tota, että kun mä, elämässä oli tapahtunut paljon ja siis monessa mielessä ja monessa monella tasolla ja sitten tota, Sehän nyt on jo vanha iänikuinen klise, että se, että kirjoittaa asiat niin kuin paperille ikään kuin kertomukseksi, niin silloin niin kuin se yleensä selkenee ja se siinä kirjoittaessa niin myös huomaa asioita ja oivaltaa asioita, että mitä ei ehkä välttämättä ole aikaisemmin huomannut, kun se Kokemus on ollut vain sellaista niin kuin, lähinnä niin kuin, tunteenomaista prosessia. Ja sitten kun sen saa paperille, niin se asiat loksahtaa paikkoilleen. Niin siinä mielessä se oli ikään niin mulle self-help, mutta se ei ole se ei ole niin kuin, sen kirjastoluokitus ei ole self kirjallisuus. Joo, ei todellakaan. Mutta on ihan mielenkiintoinen pointti, koska meidän on paljon, paljon vaikeampaa valehdella itselleen, jos kirjoittaa omat ajatuksensa paperille. Niin, kun se... Tuijottaa sinua sieltä niin kun sivulta, niin tota, on tosi vaikea niin kun kusettaa itteensä, kun Joo. se on siinä paperilla. Koska me ollaan muuten aika hyviä siinä. Niin, mun elämä on ollut suurimmalta osalta niin erilaista kusettamista. Että. Joo. Ja muita ihmisiä ei pidä kusettaa. Mä oon kuullut, että jossain Muita ihmisiä ei pidä kusettaa, mutta isompaa mitä voi tehdä on itsensä kusettaminen. Niin, mutta siitä se alkaa, tietenkin. Mm. Et, muita ihmisiä ei voi kusata ensin kusata itsensä. Hmm, kyllä. Hyvätään kyllä. Hypätään kirjaan. Onnen harha. Öö, mistä se kirjan pääpointti lähti. Miksi sä halusit kirjoittaa tämän kirjan? Se lähti siitä, että mä olin samassa elämäntilanteessa, tai kävin läpi semmoisen prosessin, missä ikään kuin mun voi sanoa, että koko siihen asti niin kuin elämä niin kuin luhistui. Tai mä oon kuvannut sitä silloin vanhalla fraasilla, että niin korttitalo niin kuin rämähti niin kuin kasaan. Ja se on, se korttitalo on hyvä ilmaus sikäli, että korttitalo on semmoinen, kun pitää yhden kortin pois, lähtee kaikki. Ja, ja niin, se, niin mä koen, että se mun elämässäni kävi. Ja mä en nyt, mä oon pitänyt huolta siitä, että mä en niin kuin esittele mitään niin kuin kiinnostavia radollisia yksityiskohtia, koska tietysti mm. nämä kaikki koskee niin muitakin ihmisiä, mutta tota, mut, mun piti, mä halusin kuitenkin niin kuin kuvata sitä sillä tavalla niin yleisluontoisena prosessina, että miten ihmiselle käy, kun ikään kuin koko, sen, koko siihen asti elämä ikään kuin osoittautuu katteettomaksi. Ja ikään kuin väärille perusteille niin rakennetuksiin Ja mä koen sen niin kuin erittäin tärkeäksi. Niin prosessi. se on niin väistämätön prosessi ja mä oon tietysti totta kai helppo nyt sanoa niin kuin muutama vuoden, muutama vuotta myöhemmin, että tota, se oli ikään kuin välttämätön ja, ja niin väistämätön niin prosessi. Mutta ei se silloin naurattanut ollenkaan. Että tota, se että sehän kesti tosi kauan semmoinen niin toipuminen, että tota ja pikkuhiljaa niin kuin sitä, sitä joutuin myöntäen itselleen, että tästä ei enää ik ikään kuin sormia napsauttamalla niin kuin selvitä niin kuin aina aikaisemmin. Ja varmaan aina aikaisemmin mä oon, mä oon selviytynyt niin vaikeista tilanteista sillä tavalla, että mä oon vaan niin kuin, päättänyt mennä läpi. Se on tahdonvoimalla. Mutta siihen tahdonvoimaan liittyy, on liittynyt usein kuin kieltäminen. Että sitä niin kuin työntää pois tietoisuudestaan niin tuskalliset asiat. Ja sitten kun tätä on oppinut tekemään niinku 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 vuosia, niin kuin niin kuin menetelmänä niin kuin vuosien ja vuosikymmenten ajan, sitten käy niin, että ne syrjäntyneet asiat, niin kuin, eihän ne mihinkään häviä, vaan ne on, on sitten siellä niin kuin, vaanimassa. Hmm. Ja sitten kun jostain kohtaa lähtee niin kun homma leviän käsistä, niin sitten tulee kaikki. Ja, tota, ja siinä sitä ollaan. Ja mä oon kuvannut sitä niin kuin elinikäisen kaksoiselämän päättymiseksi. Et, ja kaksoiselämän sitä, että ja mä tiedän tämän ihan niin lapsuudesta asti, että miten se on lähtenyt liikkeelle. Tota, sitten on niin junailemaan junailen asioita. Et, tota, hmm. Ikään kuin, suunnitellut niin takaraivossa, että miten tämä niin pitäisi hoitaa tämä juttu. Ja tota, asetellut niin valikoita ja käsikirjoittanut niin tilanteita. Ja mistä on tullut sitten sellainen, että itsekin on vain niinku roolihahmo siinä omassa käsikirjoituksessaan ikään kuin. Tämä on vähän vaikeasti sanottu. Mä, että Mä ymmärrän, mitä, mitä meinaa. Äh, koska... Ähm, Okei, okay. kuinka moni ihminen tekee tota samaa? mitä sä luulet? No minä tiedän. Siis tota, mä kirjoitin sen sen takia, että ihmiset voisivat samastua siihen. Joo. Ka kaikki, kaikki niin tietää omasta kohdastaan. Mutta se, mut siis sen takia mä myös haluaisin kirjoittaa sen auki, koska tota, mähän onnistuu vuosikymmenen tekemään sitä niin kun tietämättä sitä. Tai mm. ikään kuin, sanotaan vaikka tunnustamatta sitä. Totta kai se niin saattoi joinakin niin aamuyön voittajatunnin hetkinen niin kangastella mielessä, mutta tota, aika hyvin mä onnistuin sitten niin kun peittämään sen. Ja mulla on siis, ehkä mulla oli vielä n, po, äh, erityisen iso riski tämän kaltaiseen niin kaksoiselämään, kun mulla on toiselta puolen erittäin vahva velvollisuuden tunto tai semmoinen, että Mä luovutan ja mä oon viimeinen, joka jää pystyyn ja kaikkea, kaikkea tätä näin. Et, tota, ja siihen ei so, so, sopinut ollenkaan se, että mä olisin tota, ollut heikko ja, tota, mm. ja niin kuin pyytänyt keneltäkään mitään apua. Siis jälkeenpäin katsoen niin mun esimerkiksi niin kuin työelämä ja, <coughs> ja vaikka niin kuin poliittinenkin tekeminen on ollut sellaista niin täysin väärin ymmärrettyä vastuunottoa sillä tavalla, että mun pitää tehdä kaikki. Ja siinä on, siihen jälkeenpäin kattoon siihen liittyy se, että mä en pystynyt sitten jakamaan niin kuin, töitä. En pystynyt delegoimaan, niin kuin nykyään pitää pitää sanoa, vaan mä halusin tehdä nyt kaikki itse. Ja osittain siinä on semmoinen niin tietynlainen ehkä messianismi kanssa. Että, mm. tuota, koska mä olin aina, joka tiesi, mitä hommat pitää tehdä, niin sitä nyt voi antaa niin kuin, muille. Mm. Ja sitten tästä seurassa, että sitten rupesi itse tekemään niin kuin, kaiken. Ja totta kai mulla olisi pitänyt... Mun olisi pitänyt nähdä merkit jo paljon paljon aikaisemmin, mutta tota, en päässyt nähnyt sitten. Ja sitten sit se, sit se, meni niin kuin, niin kuin, sen pitikin mennä, niin kuin ikään kuin seinään, että tota, oikein kunnolla. Sä puhunut paljon suomasta identiteetistä. Ähm, miten se kuva kaksoiselämästä? Monta asiaa, jotka liittyy semmoiseen niin sisäiseen elämään ja minä kuvaan ja minuuteen. Miten sä kuvailisit sitä, miten, no ehkä sä et voi yleistää, mutta sun identiteetti on muodostunut ehkä sitä kautta, miten sä että ylipäätään, että mitä identiteetti on. Niin, no, jos mä en halua käyttää sanaa identiteetti, koska siihen liittyy nykyään niin paljon kaikenlaista Joo. sälpää. Mutta mä puhun minuudesta. Joo. Siis maailma muodostuu minuuksien välisestä kommunikaatiosta. Näin se on. Ja jos mulla ei minuutta, niin mulla ei mitään. Hmm. Et se on, ja se mikä on minuus, sehän on, sehän on niin kuin, se on ikään kuin tilivelvollinen tietoisuus. Että mä teen jotain valintoja elämässä, niin mä kuin vastaan niistä. Tässä muodostuu minuus. Ja jos mä en vastaan niistä mun valinnoista, ei mulla minuuttakaan. Että se ei muista niin mihinkään. Mulla ei mitään luottoa, jos mä en ikään kuin vastaa sanoista. Ja siinä kulkee se minuuden niin kuin kelluva valuutta, josta kannattaa pitää aika hyvin huolta. Mm. Ja sen takia minuus riittää mulle. Että mä haluan halua lisätä siihen mitään identiteettiä terminologiaa, kun se si vähän semmoinen sana, että ihmiset nyökyttelee tietäväisenä, mutta samalla katsellaan sitten että mistä hänet puhutaan. Mutta minus on ehkä tutumpi useimmille. me tarkentaa yhdellä kysymyksellä. Toki. Kuinka paljon se on, kuinka paljon sinusta minuus, sanoi identiteetti, kuinka paljon minuus on itsestään löydettyä minuutta tai semmoista valinnoilla kehkeytyvää minuutta tai näiden yhteispeliä? Ymmärrätkö sä erona? Kuinka no, paljon? Joo. No kella on, kellä ei. Tai kellä enemmän, kellä vähemmän. Et se, totta kai se niin on tietysti se, että pystyy itse niin kuin omilla tietoisilla valinnoillaan rakentamaan sitä minuutta. Mutta totta, kai, mäkin tiedän kaikki tietää, että tota, hyvin paljon siitä, mitä, miten meidän, mistä meidän minuus rakentuu, niin se on ikään kuin Tapahtunut meiltä kysymättä ja ehkä me ei välttämättä ole niin tiedostettu sitä, että mitä me ollaan. Mitä me ollaan reagoitu joihinkin ulkomaailmassa tapahtuviin asioihin tai ihmisten puheisiin tai mihin me nyt ollaankin ja kaikki siitä ei ole niin tietoista valintaa. Mutta tota, sitten sitä kasaantuu semmoinen, niin kuin, semmoinen vähän niin kuin sumea kokonaisuus, missä osa on niin kuin itse valittua ja osa on sellaista, niin kuin, mihin on vain niin kuin ajautunut tai, tai kompastunut. Että se, se vaihtelee tietysti kovasti. Ja niinhän mullakin itse oli käynyt, tämä, mun, mun, ikään kuin kaksoiselämä minuus oli rakentunut niin kuin, totta kai mun omista valinnoista, niin, mutta tata, mä en ollut läheskään niistä, aina niistä valinnoista tietoinen. Että mm. se, ja tästä nyt tietysti Muodostuu se niin kuin joka päivä ja kaikessa niin kuin ihmisten keskeisessä kanssakäymisessä näkyvä niin kuin ilmiö, että missä määrin ottaa itse vastuuta asioista, missä määrin ulkoistaa vastuuta. Tämä on yhteiskunnallisesti niin erittäin hankala kysymys, koska no, politiikkahan on niin kuin yhteiskunnan niin kuin rakenteiden ja järjestelyjen niin kuin säätämistä. Mm. Siinä siinähän ei se yksilön valinta ole millään tavalla niin kuin mukana. Ja sitten se on niin kuin erittäin helppo niin kuin sanoa, että mä nyt, mun elämässä on niin kuin asiat mennyt pieleen niin kuin yhteiskunta on niin paska. Ja, tota, ja sehän on ihan täysin niin kuin vääristynyt käsitys siitä, että, että tota, yhteiskunta ja yksilö olisi jotenkin toiselle vastakkaisia, koska yhteiskunta muodostuu niin kuin yksilöiden välisestä kommunikaatiosta, sopimuksesta ja neuvottelusta. Ja, kielestä ja niin edelleen. Ja mm -hmm. tätäkin mä haluaisin tuossa kirjassani, kirjassani avata. Niin, että se ei ikinä ole niin yksinkertaista, että tuohon mä on, onnellisesti vastasit, tai että sä et vastannut mun kysymykseen suoraan sanomalla, että se on joko toi tai toi, koska eikö vaan, että... No päin vastaan, se on siis, monimman. se, toi, se toi tai toi on nimenomaan se niin kuin ongelma, niin, just on nähdään silloin. Joo. Ja joka itse asiassa, kun mainitsit jo se, että sä et tykkää siitä Identiteettisanasta sanasta, että miten sitä moni käyttää nykyään. Ehkä yksi syy, miksi se on niin hähmä, hähmäinen termi nykyään on, että siinä niin implisiittisesti on se oletus, että se on joko tai. Identiteetti on joku, jotain, mitä joko luodaan täysin tai joku jotain, mikä niin, no, ja on, se, on täysin. Se, missä mä haluan välttää identiteettisanaa on se, että se identiteettisanan käyttö nykyään on sitä, että jos mä tiedän susta yhden asian, niin mä päättelen siitä loputkin. Mm. Että jos sä oot vegaani, niin mä päättelen sitä paljon muutakin. Tai jos sä oot niin kun, niin kun, ku, kuulut, kuulut tota, johonkin niin kuin ilmastoryhmään. Mulla on harma huppari päällä. Sä et kyllä varmaan pysty musta kauhean... En, paljon. en. en, Sulla ei mitään tekstiä. Mulla tekstiä. mitään tekstiä. No okei, tota, jos sä kuulut siihen tai tähän ryhmään, mä päättelen susta, että mitä muuta sä olet. Mm. Ja tota, tää on tää nykyinen identiteettisanan käyttö, mikä muista kannattaisi nyt kyllä aika äkkiä haudata. Mm. se, se, mun mielestä se minuus kattaa tämän. Ja se on, se on sikäli mun mielestä niin kuin hyvä termi, koska kaikki, kaikilla on se. Mm. Jota, ja sitten kun sitten yhteisyys muodostuu minuuksien keskeisestä kommunikaatiosta, josta muodostuu me. Mm. Tilanteessa kuin tilanteessa ja pienissä, pienissä ryhmissä ja isossa ryhmissä ja, ja viime kädessä niin kuin koko yhteiskunnasta tai miksei ihmis, ja jos kuitenkin kuuntelee, että tämä kuulostaa semmoiselta niin turhalta filosofian hajattelulta, että totta kai minä on minä ja me olemme me, niin eikö vain, että tämä on aika perustavanlaatuinen? Tässä kirjassa käydään läpi äh, sun maailmankatsomuksen peruspilarit, kyllä, kyllä mihin ole. koko käsitys siitä, että mihin kaikki käsitykset jota sä koskaan elämässä, elämässä aikana saat, niin että ne rakentuu tälle oletukselle. Ja siksi on tärkeää käydä nämä läpi. Sitten se on erittäin tärkeää käy, käydä tämä läpi. Ja, ja, ehkä tähän pitää vielä lisätä se, että tota, jos sanoit, että tämä on tämmöinen filosofinen itsestäänselvyys, että kaikilla, kaikillahan meillä kaikilla on se minuus. Mutta tota, ei se ole niin yksinkertaista, koska... To, Mä en sano niin, mutta joku kuuntelee saattaa sanoa niin. Joo, ilman muuta, että joku kuuntelee varmaan sanokin. Mutta tota, kun se ongelma myöskin, mikä tota, liittyy myös siihen ikään kuin vastuun ottamiseen, ikään kuin omista valinnoista, niin siellä liittyy myös se, siihen, siihen vastuun ulkoistamiseen siihen liittyy se, että puhutaan niin todellisuudesta, ikään kuin se olisi jossain tuolla. Mm. Ja tota, etsitään sitä vastausta jostain niin kuin, ikään kuin sen oman minuuden ja oman kommunikaatio piirin ulkopuolelta. Ei sitä ole. Ei, ei siellä ole mitään. Mm. Ei ole mitään muuta. Saat vaan kuulun niistä asioista. Joku on kertonut ne sulle, tai joku on kirjoittanut ne johonkin tai niin edespäin. Ei ole mitään muuta. Se on kaikki sinne. Niin todellisu, meidän todellisuutemme on pelkästään sen kommunikaation piirissä. Mm. Sä kirjoitat tästä hienosti kirjassa. Sama kysyy, maailman ja todellisuuden ero. Kyllä. Haluaisitko kuvata sitä vähän? Maailma on se, mikä ei ole meidän niin kun, vuorovaikutusta riippuen. Se on, tai vitkistä on sanottu, että maailma on se, mikä on niin kuin se on. Mm. Siis se on, to, suomeksi sanottuna se on se, mitä tiede kuvaa. Siis fysiikka kuvaa niin kuin maailmaa sellaisen kuin se on. Ja se ei tota, se ei riippuvainen meidän niin kuin sanomista. Mutta sitten se, kun me luetaan, että nyt tiede on löytänyt tämmöisen tämmöisen niin kuin tasan tämmöisen havainnon, joka tukee tämmöistä ja tämmöistä teoriaa. No tämä on maailmaa. Mutta siinä vaiheessa, kun se me, me niin kuin luetaan tai kuullaan se, ja ehkä keskustellaan siitä niin kuin muiden kanssa, sitten sit tulee meidän todellisuuttamme. Mutta tota, <coughs> mut se, se, mikä maailma on, se on siellä sellaisen kuin se on, ja se ei riipu siitä, mitä me sitten sanotaan. Mutta meidän todellisuuskäsityksemme, me, meidän merkityksemme, ne merkitykset, jotka meidän elämämme elämäämme ohjaa ja joiden varassa meidän motivaatio, mm. rakentuu, joiden meidän motivaatio rakentuu. Se tapahtuu niin kommunikaation piirissä ja, ja, se on todellisuutta. Ja mä haluaisin niin tämän eron tehdä niin maailman ja todellisuuden välillä, koska tota, maailma on kommunikaatiosta ja todellisuus on se, on kommunikaatio, mm. se kommunikaation niin kuin piiri. Ja eikö vaan, että ihminen ei koskaan pääse omasta todellisuudestaan tai ylipäätään todellisuudestaan pois. Ei, mekään. ei pääse. Ei. Me nähdä maailmaa sellaisenaan kuin se on. No, täs, kun se on. Siis, silloin kun tietoisuus sammutetaan, niin silloin tota ihminen on todellisuudesta. Kyllä, mm. Periaatteessa nukkuessa voi, voi sanoa, että on pois todellisuudesta. Sen takia ihmiset haluaa nukkuakin, tältä oltaisiin pois todellisuudesta. Tota, Mutta mut, muuten, jos valveilla olo aikamme, niin me ollaan koko ajan niin kuin siinä kommunikaation varaan rakentuneessa todellisuudessa kiinni. Eikä mä päästä siitä yhtään mihinkään. Siis vaikenemalla me ei päästä sitä mihinkään, koska tota, vaikeneminen on myöskin ikään kuin se joko niinkuin siis – se joko kyseenalaistetaan tai pönkitetään niin kuin olemassa olevia merkityksiä ja olettamuksia. Hmm. Jussi Mä tuolla merkityksiin kohta, mutta mitä sä, niin. tää on hahmotelma ö, todellisuudesta ja maailmasta – ja siitä, että me todellisuus on aina riippuvainen ö, siitä tole, todellisuuden havaitsijasta ja maailma on aina meistä riippumaton ja, me, ja meille havaitsematon, niin mitä tämä tekee? Ei se totu... havaitsematon, me saadaan sitten havaintojen avulla tietoa. Niin, siis okei, okay, var... kyllä, joo, mm. joo. Hyvin tarkennettu. Mitä tämä sun mielestä tekee tiedon käsitteelle, tai totuuden ja valheen käsitteelle, tai totuuden tai epätotuuden käsitteelle? Miten me pitäisi ajatella totuutta, jos me ymmärretään todellisuus tämmöisenä kommunikaation, kommunikaatiosta kehkeytyvänä? Paras, ar paras argumentti voittaa. Meillä on niin käsit olettamuksia, käsityksiä ja teorioita, Se me perustellaan niitä parhaan kykymme mukaan niin – avoimessa keskustelussa. Ja ihan tilanteessa sitten, tota, jos keskustelu saa jatkua niin loputtomiin niin suotuisissa olosuhteissa, – niin sitten lopulta huonommat argumentit putoavat mankkuureista ja jäljellä ja jää konsensus siitä, että tämä on nyt tota, – niin parhaiten perusteltu niin näkemys. Mm. Ja tämä on voimassa siihen asti, kunnes se kyseenalaistetaan. Siis mm. me voidaan niin jossakin kontekstissa päästä yksimielisyyden siitä, että asia on nyt näin, mutta sitten tota, pena tulee sisään ovesta ja kysyy, mitä höpötytä, mitä taas, Sauri on taas saanut niin huijattua tehdä tämmöiseen, että tähän on ihan niin shaibaa. Ja sitten tota keskustelu alkaa uudestaan. saurion on korvat punaisena sillä, että joo, että, ylsää, että pena pääsi sisään. Mm. Eli on ikään kuin harha, että ihmiskunta, tässä se täs siis on aika itsestäänselvä harha, kun, me, kun se näin muotoilee, mutta että ihminen olisi missään vaiheessa saavuttanut jonkun totuuden, jonkun absoluuttisen totuuden. Mm, tai, niin, niin, no että... ensin kai pitäisi niin määritellä, mitä, mitä sillä tarkoitetaan nyt tässä. Siis tota, totta kai niin absoluuttinen totuus, että yksi plus yksi on kaksi. Siis mm. siinä, siinä niin sääntöjärjestelmässä, ei se muutu miksikään. Se Et, ei muutu niin, ja on siis paljon tällaisia niin matematiikan ja logiikan totuuksia, jotka on niin mm. Mutta tota, mut sitten se on ihan toinen asia, että mikä on niin kuin elämän lopullinen tarkoitus, niin se on niin kuin ihan toinen juttu. Ja sitten mennään jo uskonnon ja filosofian puolelle, tai niin elämän tarkoitus filosofian puolelle ja tietysti myös teologian puolelle mikä se merkitys on? Jos me ollaan ihmisiä, jotka on tietoisia maailmasta oman todellisuutemme kautta, jossa me havaitaan parhaan argumentin avulla tai me löydetään parhaan argumentin avulla tietoa siitä maailmasta. Mikä on se, tota, missä vaiheessa tai miten meidän kannattaisi ymmärtää tätä meidän eksistentiaalista puolta, tätä ihmismielen ominaisuutta, jolta tuntuu ö, joltakin olla olemassa? Kyllä. Ja, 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 sillä tunteellaan on niin merkitys sille, että miten Kyllä. eletään. näin on. Siis omakohtainen kokemus, jonka minuus kokee, se, se, on se, missä merkitykset syntyvät. Ja, ja tässähän on myöskin tällainen niin kuin, niin kuin harhaanjohtava vastakkaan että on, on siis tota, niin kuin rationaaliset perusteet ja sitten on niin kuin tunne, tunneperusteet jollekin paljon politiikassa, just, tota, on vuosien, vuosien ja vuosisatojen varrella niin ollut just tätä, että hei, tämän pitää nyt perustua järkipäättelyyn – tämän ratkaisuun, että älkää nyt tuoko niin kuin, tunteita tänne. No tunteita tulee sinne joka tapauksessa ja tota, se kannattaa aina niin – kannattaa aina se, että jos se hyväksyt ikään kuin sen parhaan argumentin periaatteen tuottaman niin kuin, tuloksen, niin se kannattaa – kokeilla, että miltä tämä tuntuu. No onko tämä niin kuin, tuntuu sitä niinku, että tämä on niinku ok. Ja jos siinä tuntuu olevan ristiriitaa siinä, että, että kyllähän tämä niin ikään kuin taululla näyttää niin hyvältä, mutta tota, tämä ei kuitenkaan, tämä ei vastaa johonkin, tai tästä puuttuu jotain. No sitten kannattaa jatkaa sitä prosessia, että kysyä, että mikä tästä sitten puuttuu. Ja, tota, ja, todennäköisesti siitä, siitä puuttuu sitten se, joka tekee sitä merkityksellisen. Että tota, se voi olla kuollut, ratkaisu. Ja, jos, jos, sillä ratkaisulla ei sulle niin kuin mitään niin kuin omakohtaista merkitystä, niin kyllä äkkiä sitten sulla eriytyy tunne ja järki. Ja tota, sitten jos sä oot ehtinyt ikään, kuin allekirjoittaa sen niin kuin parhaan argumentin, sen rationaalisen prosessin tuloksena syntyneen parhaan, parhaiten perustelun näkemyksen, huolimatta siitä, että se ei kuitenkaan niin kuin oikein tunnu niin kuin hyvältä. Mm. Niin Tällaista niin ratkaisevia kohtia, että missä sun oma minuute saattaa ruveta jakautumaan niin kahtia, että, sota, et sä ikään kuin opettelet suverenisti niin kuin selittämään tämän niin saavutetun ratkaisun, että kuinka, kuinka niin kuin hyvin perusteltu se on. Ja koko ajan se niin kelaat tuolla, että hetkinen, että onko tämä, että tuntuuko että tämä niin kuin, oike, oikeasti niin kuin oikealta. Mm. Ja se, jos sulla on tämmöinen niin kuin sisäinen dialogi, että tämä ratkaisu on niin kuin paperilla hyvin perusteltu, mutta jostain syystä niin kuin tämä ei tunnu tyydyttävän mun tota, niin kuin sitä minuuden kokonaisuutta, omakohtaista kokemusta. No Sitten se prosessi on varmaan vielä kesken, mutta sen kanssa kannattaa olla hyvin niin kuin huolellinen, että ei sit pääse jakautumaan se, että sit, jos sä sitoudut johonkin niin kuin rationaalisesti perusteltuun argumenttiin ilman, että sä koet, että koet sitä niin kuin omakohtaisesti merkittäväksi, niin se voi olla, että sun loppuelämä sillä, että se, että se sun ikään kuin se omakohtainen elämän merkittävät asiat on sitten jo eri, eri niin kuin linjalla kuin tuota se sun rationaalisesti perusteltu niin kuin paras mm. ratkaisu. pyydän sinua vähän hyppäämään sun omasta kokemuksesta ulos Päin, yrittää ulkoistaa sitä muihin ihmisiin, mikä saattaa olla vähän haastavaa. Mutta mitä mieltä sä oot siitä, kun monet sanoo, että me eletään nykyään merkityksellisyyskriisissä tai merkityskriisissä? Et me eletään sellaista aikaa, missä ihmisillä enemmän ja enemmän. Ihmisten elämä tuntuu enemmän ja enemmän siltä, että siinä ei ole merkitystä, mikä tuntuu vähän absurdilta, jos katsoo monia absoluuttisia hyvinvoinnin mittareita ja vara, vara, vaurauden mittareita ja vastaavanlaisia asioita. Tämä on niinku tavallaan parasta aikaa koskaan, mutta silti monet ihmiset kertoo elämänsä niinku, tälleen, niinku sielullisesti, jos sitä sanaa voi käyttää, tyhjintä aikaa. Niin, siis se on hyvin ymmärrettävää, koska tämä nyt liittyy siihen, että, että meillä ei ole enää semmoisia niinku, kyseenalaistamattomia totuuksia. Joita, ja täällä niinku, sekulaarissa länsimaissahan niinku, uskonnon merkitys on, no mennyt melkein mitättömäksi niin mm. täällä. Ja tota, jotenkin, että uskonnon merkitys niin kuin päätöksenteossa on nolla. Totta kai voi olla poliittisia ryhmiä, jotka, joilla on taustalla niin kuin jokin usko, kristillisdemokraatit esim. Tota, mutta tota, joka tapauksessa niin, niin, tämä uskonnon esimerkiksi kirkon asema niin kuin, länsimaissa yhteiskunnissa on, on tota, kadonnut tai miltei kadonnut. Totta kai sillä voi olla niin paikallista merkitystä ja niin edelleen, mutta, tota, mutta se ei ole enää niin kuin absoluutti tai sillä tavalla kyseenalaistaminen absoluutti eikä ole enää pitkään aikaa. Tämä oli mun kirjan yksi perustavoitteita. Itse asiassa kirjan alkuperäinen työnimi oli tota Jumalattoman armo. Hmm. Että mistä armo ja vapahdus ihmiselle, joka ei usko Jumalaan, niin kuin minä. Ja tota, johon kuitenkin se on aika iso puute, jos armo puuttuu, koska Jumalaan uskova, sehän pääsee aina siihen armoon niin kuin kiinni, koska tota meidän syntimme ovat ikään kuin anteeksi hannetut ja varmaan niin kuin syyllisyydestä voi päästä aika hyvin armon kautta eroon, ja syyllisyys on niin kuin esimerkiksi masennuksen keskeinen niin kuin lähde. Ja sitten, ja mun mielestä se on erittäin riskialtista, jos, tota, jos armo ja vielä niin kuin ylimaalinen kokemus jätetään pelkästään uskontojen mm. piiriin. Ja se mä yritin siinä myös tässä kirjassa niin kuin avata sitä, että miten, miten jumalattomalle on ikään kuin – ylimaallinen kokemus niin kuin mahdollinen ja, ja myöskin niin kuin armon kokemus. Se on vain ihan eri pohjalla sitten, kun tota se, se niin kuin uskontoon tai Jumalaan perustuva, perustuva armo ja ylimaallinen, ylimaallisuuden kokemus. Se on, on ikään kuin... Sehän perustuu niin kuin kyseenalaistamattomaan uskoon. Että tota, ja siihen ei löytyisi semmoista niin, kuin niin kuin kommunikaatiota, missä ikään kuin neuvotellaan niin kuin, ja sovitaan asioista. Ja tämän jumalattoman armonhan pitäisi perustua tähän niin kommunikaation niin minuksien kesken, että se löytyisi siitä kommunikaatiosta. Jotkut yrittävät tietysti löytää sitten, vaikka niin kuin, siis, kommunikaatiosta itsensä kanssa, niin kuin vaikka meditaatiosta tai jostain tämmöistä. Ja fine, mutta, mutta eihän se ole ainoastaan sinä voit tietää, että mitä se, mikä se kokemus sitten on. Mutta vasta jakamallahan sitten tulee, niinku, tulee sit semmoinen yhteisyyden kokemus. Ja tota, ja tätä ajatusta olen kehittynyt tuossa kirjassa, että miten, miten niinku ylimaallinen on mahdollista myös jumalattomalla. Mua ei haittaa ollenkaan, jos me puhutaan vaan tästä tämän loppujakson. Tämä on mun ihan pirun mielenkiintoinen aihe, että miten... No ei sitten paljon mielenkiintoisempaa ole. Ei joo, no. ei. on siis... Um... Mitä sä luulet, että se tekee meillä se, että me, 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 keskitytään enemmän enemmän, hyvistä syystä keskitytään enemmän meidän rationaalisuuteen, meidän empiirisen havainnointikykyyn havainnointikyky, meidän älyyn ja siihen sanallistettavaan, ehkä niin kuin siihen käsitteellistettävään todellisuuteen, jota meitä ympäröi. Et meille on tärkeää pystyä konkretisoimaan ja replikoimaan ja jakamaan se, se tieto, joka meillä on. Ja vaan tieto, joka on kaikkia näitä asioita, on jollain tavalla hyödyllistä. Niin Eikö vai, että se kuitenkin jättää aika ison oleellisen osan ihmiskokemusta, niin oikeaa ihmiskokemusta no, ä, piirissä ulkopuolella? Se jättää just sen omakohtaisen merkityksellisyyden kokemuksia ja myös tunnekokemukset sekä negatiivisesti, että positiivisesta ulkopuolelle. Ja sillä tavalla mä oon nyt ajatellut, että jos katselee sivilisaation historiaa, niin varmaan seuraava vaihe on sen kaltainen niin aikakausi, joka – ottaa nämä mukaan. Ja mun mielestä se on niin kommunikaation aikakausi. Ja tota, siis se, että, että jakamalla niin kuin kokemuksiaan ihmiset pääsee jakamaan myös niin kuin merkityksiään ja ehkä löytämään sitten jonkun niin ymmär, yhteisen ymmärryksen siitä, että miten täällä niin kuin ihmiskunta pystyisi jotenkin sovussa elämään niin kuin pienellä planeetalla. Ja hmm. tota, ja tietenkin suurin osa niistä ongelmista, tämä nyt on jäänikuinen tämmöinen edistyskriittinen näkemys jos se, että nimenomaan se rationaalisuus on tuonut meidät tähän tilanteeseen, missä ilmasto lämpenee ja lajikato leviää. ja mm. on pahimmat sodat tapahtuu modernismin jälkeen. Jokkaista niin, no, nimenomaan näin. Ja ka kaikki tämä... Niin Kyllä minä nyt ajattelen, että se olisi aika niin kuin johdonmukaista, että jos ongelma, kuten näyttää, on ikään niin kuin kommunikaatio tai kommunikaation puute tai yksisuuntainen kommunikaatio eli niin kuin diktatuuri, niin seuraava vaihe varmaan on se, että ihmiskunta on niin kuin kaikkein eri niin kuin kulttuureina ja perinteinä joutuu ottaa niin kuin sillä tavalla lusikan kauniseen käteen, että tota, kaikki joutuu tinkimään niin kuin tämmöistä privaateista tai ehkä nationalistakin intresseistä ja löytämään sitten sen, niin sivilisaatiointressin, joka olisi sitten niin kuin yhteisenä nimittäinä siinä tulevaisuuden rakentamisessa. Ja nythän tota, mehän eletään parhaillaan niin tämmöistä kommunikaation suurta haakserikkoa niin Ukrainan sodan aikana. Et se on aivan käsittämätön monelle ja mullekin se, että niin kuin näin lähellä niin kuin vanhaa Eurooppaa – meillä on niin kuin tota valtio, joka yrittää niin kuin päästä takaisin siihen vanhaan imperiumi, mm. imperiumin loistonsa hyökkäämällä niin kuin naapurimaahan. Mm. Siis 2020-luvulla, niin se ja on aivan käsittämätöntä. Jollain ironisella tavalla äh, Putinin Venäjä ilmentää aktiivisella toimillaan varmaan ehkä eniten merkityksellisintä projektia, äh, ainakin Putinin äh, mielessä. Tämä on se, me, me taistellaan eksistentiaalista kamppailua sivilisaatiollisesta olemassaolosta Kyllä. länttä vastaan. Aivan, aivan selvästi sikäli kun olen ymmärtänyt. Joo. Niin, niin muuta. tämä itse asiassa oli, haluaisin kysyä sinulta vielä, että kun me puhuttomasti, että me palataan, että nyt kun me ollaan päästy ikään kuin rationaalisuuden rajamaille asti ja on osattu nähdä, että okei, tämä puhdas rationaalisuuteen keskittyminen jättää jälkeensä tai jättää huomioimatta monta aika oleellista ja tärkeää ihmiselämää ja sivilisaation niin kuin, ähm, merkitystä. Niin, merkitystä joo. Mm. Äh, niin, niin tota, palaaminen sinne sisimpään, siitä voidaan puhua hienoilla korkealentoisilla termeillä ja se voidaan niin kuin, hahmotella ja käsitteellistää tämmöiseksi niin kuin, transcendentaaliseksi asiaksi, että me noustaan ikään kuin itsemme ulkopuolella tai itseemme suuremmaksi olijoiksi, mutta miten me estetään se, että me ei vaan eläimellistä työtä taas ja aletaan nähdä, nähdä meidän omia biaksia ja meidän omia tota äm, vaistoja ylitotuutena? No käsittääkseni niin kuin, <coughs> jakamalla kokemuksia. Et mm. se, on, se on ihan selvä asia. Tai, ei. Elämällähän ei ole kieltä. Et se, ja tuskin tota, ihminen tulee palamaan niin siihen tilanteeseen, että ei olisi kieltä, jolla voidaan voidaan tehdä sopimuksia ja päätöksiä ja säätää sitä, mikä on niin yhteistä hyvää. Et se, en mä usko, että ihminen sillä tavalla. Niin kuin, lajin kehityksessä palaa taaksepäin, eikä sivilisaatiota peruuteta, että se, se missään, missään, tapauksessa. Totta kai niin tämmöinen eläimellisyys tai, tai niin kuin primitiiviset vaistot tulee jossain, niin kuin, no vaikka niin kuin sodassa niin kuin näkyviin, sitten niin poikkeus, poikkeustilanteessa. Mutta ei tota, niin kauan kun on ihmisiä, jotka, jolla on erilaisia näkemyksiä asioista, että pystyy keskustelemaan niistä, niin sehän jo sinänsä ikään kuin takaa sen, että paluuta niin vaistonvaraiseen maailmaan ei enää ole, ellei sitä kommunikaatiota estetä, mm. niin kuin tietysti niin kuin diktaattorit pyrkivät sitä estämään, koska kaksisuuntainen kommunikaatio tai sananvapaus on niin kaikilla diktatuureilla niin täysin... Niin kuin vastakkaista ja vaarallista ja uh uh uhkaavaa. Ja sen takia kaikkien diktaattorien pitää pyrkiä niin kuin kaventamaan sananvapautta ja etenkin siis kaksisuuntaista kommunikaatiota, jossa niin kuin neuvotellaan asioista niin kuin dialogissa. Diktatuurin ajatus on yksisuuntainen niin kommunikaatio, joka on vain niin käsky, käskyjä ja tiedotteita ja mitä nyt onkin. Mm. Joo, toi kaksisuuntaisuus on, on... Tärkeä pointti. Mä haluaisin kysyä sinulta tämmöisen kysymyksen liittyen vaikka sananvapauteen tai keskustelukulttuuriin tai miksi nyt sanoo mieltään. Pauli Ohukainen sanoi yhdessä jaksossa tässä podissa, että yksi tämmöinen niin lapsellisuus, mitä nykyään kuulee, on se, että nykyään ei saa enää sanoa mitään. Miten ei saa enää sanoa? Ja se on ihan totta siinä mielessä, että se yleensä sanotaan sen jälkeen, kun on jo sanottu jotain, mitä ei muka saisi sanoa. Niin. Ja, ja siis, Jaa, sillä tavalla mä ymmärrän, että se on lapsellisuus, mutta on silti, sulla ei tarvitse olla kolmatta osapuolta kahden ihmisen ulkopuolella estämässä keskustelua, vaan kommunikaatio voi rikkoutua myös vain ihan kahden ihmisen välillä, vaikka Totta molemmilla on. olisi lupa sanoa se, mitä saa sanoa. Miten kaksi ihmistä voi kommunikoida tavalla, jossa siinä kahdenvälisessä keskustelussa ei synny Käsitystä siitä, että tässä ei saisi sanoa jotain, tai että me voidaan keskustella, me voidaan yrittää luoda se kommunikaatioyhteys, vaikka kulumia välillä olisi pitkä. No kai sen voi tehdä sillä tavalla, että sopii ikään kuin pelisäännöt. Mm. Okei, okay, että me ollaan niin kuin 118 lasta eri mieltä tästä tai tuosta asiasta, mutta nyt kun me ollaan tässä keskustelemassa, niin sovitaan sillä tavalla, että kuunnellaan vuorotellen toisiamme. Ja vuorotellen niin puhutaan ja kysytään, jos on kysyttävä ja vastataan, kun kysytään, niin edelleen. Ikään kuin sovitaan vaikka sellainen tilapäinen, niin kuin, tilapäinen ympäristö, missä tota, nämä vastakkainasettelut ei, ei tota, rajoita sitä kommunikaatiota. Ja tämä, Tämähän on tietysti niin kuin, siinä mielessä riskialtis järjestely, jos tämmöinen niin tilanne saadaan aikaan, koska sehän saattaa johtaa siihen, että et joutuu ikään kuin luopumaan sitä alkuperäistä näkemyksestä, jos käy ilmi, että siinä keskustelussa, että toisen osapuolen näkemyksessähän on pointtinsa. Mm -hmm. Ja tota, sen takia, just, jos ihminen haluaa pitää kiinni niin omasta näkemyksestään, niin se ei halua olla mukaan tämän avoimeen tasavertaisen keskustelun. Tota, Mutta sitten aina tietysti kysymys että minkä takia. Että jos tota tarjotaan tällaista mahdollisuutta, niin, niin minkä takia toinen näistä haluaisi. Mut tota, Ehkä sen takia, että halutaan pitää kiinni jostain merkityksestä. Tieto on toissijainen asia, totuus on toissijainen asia, halutaan pitää kiinni merkityksestä. Niin, no, mutta tota, aika useinhan ne, jotka, jotka pitää kiinni merkityksestä, ne väittää, että se on tieto. Että tota, niin. et sehän se ongelma just on. Että... Että eihän se ole mitenkään niin kuin sehän on ihan kuin sopimuskysymys, että halutaanko järjestää sen kautta niin kuin keskusteluympäristö, missä ota, luvataan niin kuin, sekä kuunnella että niin kuin sanoa mm. ja kysyä ja vastata ja niin edelleen. Et ei se nyt luulisi olevan ylivoimasta. Ihminen on mennyt niin kuin Marsiin, että kai se nyt tämmöinenkin onnistuu. Ihminen ei ole vielä mennyt Marsiin. No, jonkun luotaaminen on Mutta tota, mut kyllä se vaikea, on vaikeaa. Mä katsoin eilen tota, television vaalikeskustelua, niin tota, aika vaikea on niin näissä tutuissakaan ympyrässä järjestää sen kaltaista ympäristöä, missä tämmöiset säännöt toimisivat. Miten sun mielestä tämä kommunikaatio nykyään sit toteutuu? Tämä siis ihan valtava kysymys, mutta ehkä pohjustan, pohjustan sillä, sille, että me, meidän pitäisi elää aikaa, utopistisessa kuvissa meidän pitäisi elää sellaista aikaa, missä kommunikaatio on estottomampaa ja, ja sujuvampaa ja tota, rajoja rikkovan koska koskaan että meillä on. Siis... No kyllä, mutta ihmisellä on, tai aika paljon on liikkeellä semmoinen väärinkäsitys niin kuin kommunikaation asemasta, että se on jonkinlainen niin kuin tukipalvelu. Että me tehdään, tehdään, näitä meidän niin kuin varsinaisia juttuja tässä, että mennään tuonne kommunikaatiohuoneeseen niin kuin kommunikoimaan. Että tota, huomata, että mä käytän sanaa kommunikaatio, enkä viestintä, mm. joka on se suomenkielinen vastine. Ja tota, mä käytän sitä aivan tarkoituksella, vaikka kommunikaatio on tietysti niin kuin vieraspereinen sana. Mutta tota, mun se on paljon niin kuin kattavampi kuin mikään viestintä. Vasta, viestinnän tota, merkitys näyttää niin kuin kaventuneen tämmöiseksi niin kuin tiedotteiden lähettämiseksi tai niin viestinnäksi ja tämmöiseksi. Ja huvittavaa kyllä, mä jostain luin juuri, että tota, kun viestintä sana keksittiin joskus 60-luvulla, niin en muista kukaan suomen kielen professori sen keksi, niin viestintään tuli jostain sanasta viesti, joka puolestaan tulee Venäjän sanasta vest, joka merkitsee muun muassa huhua. Ja, <laughs> ja tuota, etenkin nykymaailmassa, niin tuota, en kauhean hanakasti käytä tällaista niin kuin venäjän perustuvaa niin kuin ilmaisua, vaan siihen vaan kommunikaatiot, joka tulee niin kuin mistä se alun perin tulee Kreikasta ehkä, niin tota, koska se kommunikaatiohan, sen, sen, sanahan liittyy siis yhteisyys ja tota, myöskin se niin yhteisyyden muodos, muodostaminen, siis communication, ko, communication community, mutta sitten vielä communion. Mm. Että sitten lopulta sitten tulee niin kun, pyhä ehtoollinen vielä myöskin sitä kommunikaatiota. Sen takia se on erittäin Siis aivan ylivoimaisesti niin merkityksellisempi ilmaus kuin mikä viestintä. Ja totta kai on se merkitys, mikä niille annetaan, mutta tota, kyllä esimerkiksi sana viestintä on nyt niin jotenkin niin kuin kapeaksi määritelty, että se on vaikea siitä niin kuin avata. Juuri sen takia mä käytän sinnikkäästi tätä kommunikaatiosanaa. Mä tykkään tosi paljon tuosta sun ää, tavasta kuvailla kommunikaationin keskeiseksi osaksi, et, et, me tupataan ehkä vähän ajattelemaan sitä semmoisena niin No näin, näin. Tässä on tästä juuri on kysymys. Ja, tota, ja se, sen, takia se saattaa kuulostaa sillä tavalla niin kuin latteelta, kun mä sanoin, että ihmiskunta on etenemässä kommunikaation aikakauteen. Että joo, joo, että kaikkihan nyt käyttää niin kuin puhelimia ja, ja meillähän on nyt kaikki tämä teknologia ja niin edespäin. Mutta tota, kun se juttu on se, että sekin mielletään sillä tavalla niin kuin Ja kun se ei ole muuta kuin se kommunikaatio. Mm. Kommunikaatiosta tulee kaikki, mikä meille on tärkeää ja merkityksellistä. Me ollaan koko ajan siinä ja me ei päästä sitä mihinkään. Se on niin kuin ikään kuin immersiivinen niin kuin kokemus. Että se on niin kuin ilma, jota me hengitetään. Mm. Jota, jos, jos se sana ikään kuin ulkoistetaan pelkästään johonkin niin kuin teknologiaan, niin se on edelleen sitten siellä niin kuin tukipalveluissa mm. tai tämmöisen niin apuvälineissä. Ja kun se ei ole apuväline, vaan se on se itse koko juttu, Kyllä. koko olemassaolo on se kommunikaatio. Mä tiedän, onko sulle tuttu tämmöinen karalainen psykoanalytikko ei hetken mikä hän on, mutta joku akateemikko kuitenkin, John Verveke, on joo, niin sä varmaan tiedät tämän uudissana. Mä tiedän, että sun kirjassa siitä, että uudissanat ei välttämättä ole niin hyödyllisiä, mutta tässä on yksi uudissana, joku sulittaa sitten kaikille kuuntelijoille, jotka välttämättä kuulut tästä vielä. Musta tuntuu, että me ollaan puhuttu tästä ennen, mutta usein voidaan mieltää, Olemassa subjekti objekti, jotka on helppo ymmärtää. Subjekti mm -hmm. on minus, minä. Mm -hmm. Jotkut etsivät merkitystä minuudesta, sisältäpäin itsestään. Mm -hmm. Ja jotkut etsivät merkitystä jostain ulkopuolelta, jostain mm -hmm. objektista. Jostain itsestä ulkopuolelta on sitten Jumala tai on sitten joku Joo. muu asia tai futisienkin Tai Fakta. – Just näin. Mutta kuten sä sanoit ja kuten varmaan verveikin sanoisi, niin se merkitys syntyy transjektistä, transjektiivisuudesta, eli subjektin ja objektin välisestä okay, kommunikaatiosta. Se, on, se, on, se, se kommunikaatio. kehkeytyy sieltä. Näin. Mm. Se on toinen tapa muotoilla tämä, että kommunikaatio on, ei ole mikään tukepalvelu, vaan ihan kaiken keskiö. Kyllä. Se menee tässä koko ajan. Se on meillä tässä nyt, me ollaan siinä. Et se, et mehän ei puhuta niin kuin jostakin tuolla jossakin, vaan me ollaan niin kuin tässä ja niin kuin pu, pu, se, se kaikki tapahtuu ikään kuin tässä meidän niin – keskustelussamme, missä meidän todellisuus parasta aikaan muotoutuu. Joko, joko me niin tuetaan vanhoja käsityksiä, me taas ne kyseenalaistaan niitä. Ja totta kai kun kaikkien uskomusten saranan täytyy olla kiinni jossakin, että kaikki ei voida yhtä aikaa kyseenalaistaa, niin tota, me voidaan kyseenalaistaa ainoastaan sitä, mikä liikkuu sen saranan varassa, mutta sitä itse sarana ei voida kyseenalaistaa. Ja tekee sen niin kuin erittäin kiehtovasti. Mehän joudutaan ikään kuin määrittämään jotkut niin koordinaatit, mistä, mistä käsimme tätä niin meidän kommunikaatiota käydään ja mitä mitä enemmän me ikään kuin määritetään näitä koordinaatteja, sitä pienempi meidän niin kuin vapaus on sitten niin kuin määritellä mm. todellisuutta uudestaan. Ja Mikä mitä... välttämättä on huono juttu, koska ei, me ei varmaan tarvitta tai edes ansaita täysiä vapaita käsiä määrittelemään totuutta, koska kuitenkin Todellisuus perustuu johonkin maailmaan, joka on... No siis me, mehän voidaan täällä kyseenalaista kaikki, mutta sitten hetken päästä mennään ovesta ulos ja me tota... Johdota, <coughs> maailma lyö meitä naamaan. <coughs> maailma lyö meitä ja me joudutaan leimaamaan meidän niin kuin bussikortti tuolla tota, bussissa. Mm. Että, taas, siinä, siinä on yksi koordinaatti, mikä on joka tapauksessa olemassa, vaikka me täällä niin kuin, kyseenalaistaan kaikki. Et siellähän se testataan sitten siellä niin kuin, tämän keskustelutilanteen ulkopuolella, että mm. kuinka kuin kestävä se meidän niin kuin, uusi uusi niin kun missä sitten on. Mä haluaisin kysyä sinulta, mitkä on sinun mielestä isoimmat haasteet nykypäivänä sille, että kommunikaatio voisi toimia tämmöstä, tämmöisenä niin oikeasti hyödyllisenä rakentamana todellisuutta kehkeyttävänä prosessina, koska mä, ja mä voin esittää sulle ainakin yhden ajatuksen tästä, ja se on se, että on kysymys siitä, että onko ollaanko, ihmiset, me ihmiset enemmän homogeenisia nykyään internetin takia, vai enemmän totta heterogeenisia erilaisia toisistaan internetin kautta, niin Ehkä niinku paras vastaus, niinku yksinkertainen vastaus, mitä mä oon kuullut tuohon, on se, että me ollaan homogeenisia tai homogeenisempiä kuin ennen, mutta erilaisten ja ryhmien sisällä, jotka erkaantuu toisistaan. Ja jos todellisuus kehkeytyy keskustelu- ja kommunikaation kautta aika pitkälle, mm. niin ei ole hyvä, että meidän todellisuus klikkeytyy liikaa. Joo, ei tietenkään. Ei tietenkään. Ja niinhän se helposti käy esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, että mm. – sitä ikään kuin suljetaan ulos niin kuin epämiellyttävät keskustelijat ja, ja jätetään vain niin samanmieliset, kunnes sitten me taputellaan toisiamme ulkopäälle siellä niin keskinäisen kehumisen kerhossa. Mutta tässä on, ja totta kai se on, mitä enemmän me ikään kuin uskalletaan altistua niin kuin toisenlaiselle mielipiteelle, ehkä suorastaan niin kuin toisenlaiselle kielenkäytöllekin, niin se, sitä enemmän me, meillä on sitten niin kuin, sitä suurempi niinku variaatio on mukana sit siinä niinku meidän todellisuus, todellisuuden niinku muotoutumisprosessissamme. Mutta sitten myöskin sehän käy myös sillä tavalla, että tota, ainoastaan poikkeamat normaalista on kiinnostavia. Että tota, et kärjistys on kiinnostavaa. Mm. Ja sitten usein seuraa, eli niin pidetä varamme, niin, sit, niin siitä tulee just tämä, mitä kutsutaan polarisaatioksi, että tota, näkemystä etääntyy toisistaan, koska normaalisti poikkeavat näkemykset ikään kuin terävöityy. On niin no normaalisti poikkeavia näkemyksiä, jotka on kiinnostavia. Sitten niiden sisällä on vielä poikkeavia näkemyksiä, joten se niin jalostuu se niin poikkeavuus ja kärjistävyys. Ja siitä tulee se niin kuin polarisaatio, mistä niin kuin puhutaan. Mutta ei, ei siihen varmaan ole muuta kuin se, että, että se kulttuuri se keskustelukulttuuri pidettäisiin sellaisena, että pyrittäisiin pitämään se mahdollisimman avoimena. Ja se on, ja kun nyt puhutaan, siis suuri osa keskustelusta on tapahtunut sitten digitaalisesta erilaisilla niin – erilaisilla kommunikaatioalustoilla. Niin. Mutta ei ihminen muuttunut miksikään. Ihmisillä on edelleen samat pelot, toiveet, haaveet, halut – kuin aina ennenkin. Ne ei muuttunut yhtään mihinkään. Eikä näe, niin kuin, tämä teknologia, tätä asiaa muuta yhtään miksikään. se tulee ilman muuta asettumaan vähitellen, kun tässä harjoitellaan tätä niin kuin, uutta teknologiaa, digitaalista maailmaa. Se tulee niin kuin, asettumaan niin kuin, tavalliseksi sillä tavalla, että se mikä on niin epämiellyttävää, niin lähikontaktissa on yhtä epämiellyttävää niin digitaalisessa kontaktissa. Ja mikä on hauskaa niin kuin lähikontaktissa, niin on hauskaa niin digitaalisessa kontaktissa, Tehdä ne ihmisen niin kuin, toiveet ja pelot muutu miksikään. Ja nyt vaan tässä on tietysti, käynyt niin kuin aika usein niin kuin teknologian kehityksessä käy, että välineet muuttuu päämääriksi. Ja tuota, se teknologia on sitten ikään kuin se päämäärä itsessään, kun se pitäisi nyt taas palauttaa välineeksi tulee palautumaan. Hmm. Joo, mä oon tupalla samaa mieltä tosta, että tämä on harjoitteluprosessi. En tiedä, musta tuntuu vaan, että me ei ehkä oltu ihan tottuneita tai ihan valmiita hyväksymään se, että kuinka omituisia me ihmiset ollaan. Internetin kaikki ihmiset vuodattaa kaiken näköisiä ajatuksia ja mielipiteitä ja päähänpistoksia, jotka saattaa olla shokeraavia aika monelle ihmiselle, jotka Ennen ne olisi koskaan kohdannut niitä. Mä muistan no armeijan no. pällitestissä oli semmoinen kysymys, että oletko koskaan ajatellut mitään semmoista, äh, jota et koskaan kehtäisi sanoa kellekään muulle ihmiselle? Ja mä ihan takuulla, jos kaikki vastaisia rehellisesti, ne olisi vastannut siihen joo. Kyllä mäkin varmaan vastasin siihen joo. Totta kai mä oon asioita, joita mä en kehtaisi mm. sanoa kellekään muulle. Te ei koskaan ollut mitään tilaisuutta tai tarvetta tai muutakaan sanoa sitä kellekään. Nyt me ollaan aika lähellä maailmaa. Missä me pystytään oikeasti vuodattamaan meidän ajatuksen juoksua? Kyllä, etenkin anonyyminä. Et jos ei, niin. jos sota esiintyy ilman omaa nimeä, siis ilman vastuuta, hmm. niin totta kai se on mahdollista. Mutta tota, tämä on harjoitteluprosessi. Ja, no, tilanne on se, että tai niin kuin kommunikaation vallankumouksen jälkeen niin kuin ensinnäkin meillä on kaikilla pääsy kaikkien maailmassa niin kuin digitaalisen julkaistun tietoon niin kuin taskussamme enää ei viranomainen päätä, että mitä tietoa meille annetaan ja etenkin mitä ei anneta. Ja edelleen, että me ollaan kaikki niin kuin oman mediamme päätoimittajia, kun me pystytään niin kuin välittämään omaa viestiämme ilman mitään niin kuin ennakkovalvontaa tai ennakkovalintaa tai julkaisukynnystä, niin nyt ollaan siirtynyt ikään kuin viranomaisvalvonnasta niin kuin omaa valvontaan, tai käyttäjä, käyttäjävalvontaan. Ja kyllä siinä käyttäjävalvonnassa on aika kova niin kuin harjoitteleminen, että varsinkin kun sosiaalinen media on ehkä hyvä, hyvä kuin kun 15 vuotta oikeastaan ollut niin laajemmassa käytössä. Aika lyhyt aika. Mm. Siis tota, ihmistä meni aika pitkään, että Gutenbergin niin keksinnöstä se opittiin käyttämään, että taa, että tässä aika lyhkäinen aika on ollut nämä digitaaliset kommunikaatiovälineet käytössä ja tulee kestää jonkin aikaa ennen niin se asettuu. Kyllä. Mä haluan vielä kysyä sut uudestaan sen kysymyksen, että mitkä sun ne on ne isoimmat jotka est isommat asiat, jotka estää öö, hyvän kommunikaation toteutumista nykyään? Isommat haasteet sillä? No just äsken puhuin tästä polarisaatiosta siitä, että ainoastaan poikkeava on kiinnostava tai herättää Mutta ehkä siitä kysymys, että mistä sä luet, mi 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 koska siis se on sen, eikö tuote, se sivutuote? Se ei ole se syy, se on sen seuraus. Mi luet että sillä on, tai en, en, nyt mä ehkä sanoa sun suuhun, mutta öö, mik, miksi luulet, että näin on tapahtunut tai että näin tapahtuu? No varmaan sen takia, että tota, ihmiset ei koe sitä omaa vastuutaan siinä, tota, omaa valintaansa siinä niin kuin kommunikaatiossa. Et koko ajan me valitaan, että millä tavalla me sanotaan mitäkin ja kenelle ja niin edespäin. Ja tota, Jos ihmiset ajattelee, että he on, he on jollakin tavalla tilivelvollisia niin kuin sanomisistaan tai kommunikaatiostaan, niin sillä, sillähän se rupeaa niin kuin oikeinemaan se asia. Ja tämähän ei ole mikään niin sensuurikysymys, vaan, vaan se, että se ei ole ennakkosensuuria eikä itse sensuuria, vaan tota, totta kai kaikki voi sanoa just mitä haluaa, mutta tota, sitten jos siitä nousee niin kuin meteli, niin sitten vastataan siitä, mitä ollaan sanottu. Ja tota, tai no sanoit äsken tästä, että miten ei saa enää sanoa, niin se, siis tätähän sanoo ihmiset, jotka on just, just sanoneet jotain, mutta sitten kaikki ei tykänneet siitä, mitä sä oot mm, Just niin, ja, ja, sitten, ja sitten, uhriudutaan, että ei saa sanoa. No juthan mä sanoit. Ja tota, sitten vaan saattaa käydä niin, että jos sä sanot jotain, niin joku saattaa vastata siihen. Että se mm. ei se nyt sen ihmeellisempää, mutta kannattaa varautua siihen, että joku vastaa. Kyllä. Mutta voisiko sille vastaajalkin joskus sanoa jotain, että hei, ehkä noin ei kannata vastata? Totta kai. Se samahan siihen pätee kuin siihen avaukseen, että Kyllä. Vastaus oli ihan samanlainen. Ja. Mutta ei tässä mitään, ei tämä millään niin kuin kielloilla, vaan tämä menee sillä, että ihmiset niin kuin näkee, että tämä kaikki on osa heidän ikään kuin oman minuutensa muodostumista. Ja se minuus muodostuu ainoastaan sillä tilivelvollisuudella ja, ja niin kuin vastuulla siitä, mitä tekee ja sanoo. Vastuulla omista valinnoistaan. Ja sillä tavalla niin kuin ihminen kehittyy sekä niin kuin yksilöllinen minus että sitten myöskin yhteisö. Ja se, se mä haluan vielä uudestaan niin kuin sanoa, että tota, pitää myöskin päästä eroon tästä niin vastakkainasetulosta niin yksilön ja yhteisön välillä, koska yhteisö muodostuu yksilöiden keskeisestä kommunikaatiosta, siis minuksiin keskeisestä kommunikaatiosta. Ja siinä muodostuu myös sivilisaatio. Ja mitä se on ikään kuin sitä, sitä niin kuin parempi sivilisaatio, mitä suurempi osa todellisuudesta tulee mukaan yhteiseen keskusteluun. Ja sen takia, sen takia niin väistämätön ja välttämätön osa niin kuin sivilisaation tulevaisuutta on. Toisaalta tämmöinen niin kuin, niin kuin tekninen tai systeeminen sananvapaus – niin kuin lainsäädännöllinen sananvapaus. Ja sitten tämä, tämä niin kuin jokaisen tilivelvollisuus omista, omista puheistaan ja tekemisistä mm. Ja sillä tavalla niin kuin meillä on tulevaisuus. Ja jos tätä ei nähdä, jos, jos ikään kuin pidetään aina erilainen niin kuin yhteiskunta ja yksilö, tai niin – siinähän hajoilette, että eihän, eihän. Sitten, niin kun, Tämä homma pysyy niin kuin pirstaleisenä ja arvaamattomana ja saattaa tapahtua niin kuin ennustamattomia asioita. Saattaa ne tapahtua joka tapauksessa, mutta niitä voidaan vähentää sillä tavalla, että se ihmisten keskeinen kommunikaatio perustuu niin kuin toisaalta siihen niin vapauteen ja toisaalta niin kuin tilivelvollisuuteen. Siinä missä ennen kommunikaatioita on ehkä estänyt sensuuri ja tiedon, informaation puute, sensuuri, sananvapauden rajoittaminen, niin voisiko, onko nykyään informaation paljous ja massiivisuus ja sekavuus estävä tekijä hyvässä kommunikaatiossa? Onko meillä liikaa tietoa nykyään? No tieto on aina ollut liikaa. Siis kysymys on, siis Eihän siinä ole mitään laadullista eroa tai taas, taas, määrällistä eroa, mutta ainahan niin on kaikkein niin höpötystä ollut maailma Et, tota, Ja ihmiset on ihmetellyt, että pitääkö tämä ja nyt mahtaa olla. Ja, tota, hmm. Nyt tietysti paljon syytetään sitä, että meillä on niin paljon tätä niin kun, stimulaatiota ja niin kun, tietoa ja ei epätietoa ja kaikkea niin – Sisällön tuotantoa. Niin, hmm. tota, <laughs> muun, muun muassa tätä. Mutta eihän se ole väliä siis kuinka paljon sitä on. Eikä voida määritellä, että kuinka paljon sitä pitäisi olla. Vaan se lähtee siitä, että jos, jos sulla itselläsi on niin kuin, jos sä tiedät mikä on sulle merkityksellistä, jos, jos sä valitset omat päämäärät, oman, oman niin kuin elämäsi tarkoituksen ja niin oman toimintasi päämäärät niiden merkitysten perusteella, joita sä pidät tärkeinä niin se, sama samassa hetkessä järjestyy kaikki se niin kun, tieto niin kun, sen päämäärän ympärille tai sen päämäärän tavoittelua palvele, palvelemaan. Mutta jos sulla ei ole sitä päämäärää eikä merkityksiä eikä niin kun, elämässä, elämässä tarkoitusta, niin kyllä on aika sekavaa, melkoista mm. kaavasta tuppa olemaan. Että tota, et kannattaa niin kun, tietää, mitä tekee ja mitä pitää arvokkaana ja mikä on niin kun, merkityksellistä. Mm. Sillähän se on selvä ja näinhän se on aina ollut ja näin tulee aina olemaan. Mm. Onko sulle tuttu tämä David Foster Wallacein This is Water puhe? Uh, Kenyon Collegeissa piti tämmöisen, tota, mikä on commencement speech suomeksi? Valmistujaispuhe. Eikö se ole vähän tämmöinen vaan sitä juttu? Se saattaa olla lukukauden avajaista. Avajaispuhe. Se avajaispuhe. Komenska ei kun niin kuin totta kai commencing. Totta kai se on niin hmm. avajaispuhe, kyllä. Totta. Ei ah, ei. A commencement speech or commencement address is a speech given to graduating students. Aha generally at a university also, blah, blah, blah. Mutta onpa outoa. Commencement speech. Mutta ehkä, Mut ehkä hän, se on –– Heidän elämänsä alkaa. – Niin, hän just hän näin. <laughs> <alkaa>. <laughs> Koska, ja, ja mä suosittelen tätä, no sekä sulle Pekka, myös kaikille kuuntelijoille. Tämä on semmoinen, mitä mä, mä menin aika säännöllisesti kuuntelemaan tän uudestaan. Siinä mun mielestä David Foster Wallace sanoi aika hyvin sen, että hän jotenkin ähm, sanoi, että okei okay, no, te olette nyt kaikki valmistuneita humanistiselta alalta, ja mun tarkoitus on jollain tavalla yrittää kertoa teille, että mikä on humanistisen koulutuksen merkitys teidän elämässä ja, ja että mitä hyötyä tästä on teidän elämässä ja mitä kaikkea te pystytte tekemään tällä teidän koulutuksella. Ja sitä menee ja sanoo ehkä, niin kuin, ehkä niin kuin yksi, yhden hienomman asian, asian, mitä koskaan on kukaan sanonut tuosta aiheesta, että mikä on niin humanistisen koulutuksen ja sivistyksen tota, rooli elämässä. Ja se on nimenomaan se, että kykenee tekemään valinnan, valinnan välittää, valinnan yrittää ymmärtää joku toinen ihminen tai joku toisen ihmisen lähtökohdat sen valinta ähm, olla hyppäämättä siihen rutiiniin, jossa itsekeskeisesti vaan käy elämänsä läpi kuvitellen, että oma totuus ja to todellisuus on ainoa todellisuus, mitä maailmassa on. Että ei me tarvita näitä muita ihmisiä tänne. Se kannattaa siis kuulla, David Foster Wallace sanotaan paljon paremmin kuin minä sanon tässä. Mutta ähm, on, on, aika vaikeeta olla päivästä toiseen, rutiinista toiseen. On aika vaikea hypätä itsestään itsensä ulkopuolelle ja nähdä toiset ihmiset yhtä... Ähm, Rikasta elämää elävinä kuin itse. Mehän ollaan vähän niin kuin omien elämien päähenkilöitä. Me tunnetaan vaan oma kokemuksemme. Kyllä. Ja me proisoidaan sitä omaa kokemusta muihin ihmisiin. Kyllä. Ja jos me ymmärrätte, jos me se käsitys siitä, että muutkin ihmiset elää yhtä ö, kokemuksellista elämää kuin me, niin meillä saattaisi olla vähän erilainen baseline siihen, että mitä me ollaan toistemme kanssa. Ja sen sivistyksen merkitys Foster mielestä on se, että, että se auttaa sinua muistuttamaan itseäsi tästä. Että muut ihmiset elää yhtä rikasta, tunnerikasta ja tietorikasta elämää kuin sinä itse. Niin, totta kai. Ja se, se antaa tietysti paljon paremmat, paremmat välineet, tai paremman mahdollisuuden sitten kommunikaatiolle, jos tota, kun näkee sen, että tota, meillä on paljon enemmän yhteistä kuin erillisyyksiä. Mutta tämäkin liittyy taas siihen, että ainoastaan poikkeukset tai erilaisuudet herättää, herättää huomiota ja, ja, täyttää tajuntaa, koska tavallinen on tylsä. Et tavallinen ei tota, yhteinen ja tavallinen on, on, ikään kuin normaalia. Ja tota, se ei herätä niin kuin, huomiota. Ja ainoastaan poikkeamat siitä herättää huomiota. Ja tästä sitten seuraa se, että jaksetaan niin hillua näistä niin kuin, kakun strösselistä niin kun suuvaahdossa, vaikka tota, se on yksi niin prosentti siitä kokonaisuudesta ja 99 on yhteistä ja yhteisyyttä. Ja, ja tämä Wallisin pointti on tietysti ihan niin kuin oikea juuri siltä kannalta, että se parantaa sen kommunikaation mahdollisuuksia ja edellytyksiä, jos sen suo toiselle, että hän on samankaltainen kuin minä. Kyllä. Me ei ole ollenkaan puhuttu melkein sun kirjasta sen, tämän jakson ensimmäisen puoliskun jälkeen, mutta ei yhtään haittaa. Tämä meni mun mielestä aika kivalle uralle. jo erityisesti mä tykkään tuosta pointista, että, että, että kommunikaatio on keskeisempää kuin me yleensä ajatellaan, että se on. Sitä kannattaa alleviivata. Niin, keskeisempää. Se se on siis olemassaolon ydin. Joo. Todellisuuden ydin on, on kommunikaatio, ja kannattaa niin kuin omaksua tämä näkemys. Elämä muuttuu huomattavasti helpommaksi. Siis se, se siinä just on, että sitä voisi kuvitella, että elämä muuttuu vaikeammaksi, jos kaikki on niin kuin neuvottelun alaisena kaiken aikaa. Mutta ei päinvastoin, se muuttuu huomattavasti helpommaksi. Mm. Silloin sä tiedät, missä olet. Sinun ei tarvitse niin kuin epäröidä. Sun omakohtainen kokemus on totta. Se, jos tota... Sit jaetaan niitä omakohtaisia kokemuksia ja löydetään siitä niin kuin yhteisyys ja ei pelkästään niin, että löydetään niin kuin joku olemassa oleva yhteisyys. Voidaan, voidaan rakentaa uutta yhteisyyttä, jossa on niin kuin, uusia elementtejä tai pystytään yhdistämään niin kuin, ehkä elementtejä, joita aikaisemmin jo ei yhdistämään. Ja siinä on sivilisaation tulevaisuus. Nice. Famous last words. <laughs> mä no, kyllä mä laitan, siltä 20 betsaa ton puolesta, että toi olisi oikein, oikein, tie. Se, että päästäänkö me sinne on eri asia, mutta... no sehän on... jää nähtäväksi. Siis jää tota, nähtäväksi. Toi, toi, että sä kysyt sitä, niin se on, jo osa, se on myös osa kommunikaatiota. Mm. Sä, sä, epäilet sitä ja mä voin, voin sitten ladata siihen niin omia näkemyksiä. Mä en tiedä epäilenkö mä sitä, mutta mä en myöskään usko, että me vääjäämättä sinne päästään, vaikka että se on duunin. No ei mihinkään vääjäämättä päästään. Siis niin. Tuota ka niin. Kaikki ainakin siitä, mitä sopimuksia me saadaan aikaan. ja miten... just niin. Mä en voidaan sopia, että niinku räjäytetään koko pallo ja siinä, siinä se oli se keskustelu. <laughs> se kyllä ratkaisi aika monta ongelmaa. No, no niin, kaikki on. Mutta poistaisi monta mahdollisuutta. Poistaisi monta mahdollisuutta, joo. Mutta sitten mennään vähän niin kuin vielä, se rupeaa olla aika niin kuin, niinku diippiä shittiä sitten, että tota entä sitten, että, <coughs> mitä ongelmia se ratkaisi. Ja silloinhan ei olisi enää ketään, joka, niin kuin, joka niin kuin kuvaisi niitä ongelmia. Just niin. Todellisuus katoisi. Näin. kyllä. Nimenomaan todellisuus katoisi. Maailma ei katoisi, mutta todellisuus katoisi. Kyllä. Kiitos Pekka Saure, että vieraat Kiitos. Tämä on ollut kiva. On. Ja kiitos teille. Tämä varmaan herätti jotain ajatuksia teistä, teissä. Ja haluan kuulla ne. Laittakaa ne kommenttikenttään, Muistakaa arvostella podcast, muista katsella kanavaa, jos tykkäsit tästä. Ja kiitos Tuumas, että olit taas tuottamassa. Nähdään. Heippa. Ja niin, Pekka Saurin kirja Onnenhara. Out in fine bookstores everywhere. Moi moi.